Et sä asu siinä. Et sä asu siinä. Ei vittu. Toinen tyyppi. Kolmas tyyppi. Neljäs tyyppi. No viisi tyyppiä. Sun, kuusi tyyppiä sun lähellä. No oikeesti niin kuusi tyyppiä sinne sun aika lähellä. Sun. Mä oon nyt täällä risteyksellä. Ui, meikä. Ehkä on sun puu. Onneks sä mennyt rikki? Joku... Oh, mitä? Kuuliks sä? Ei, kun mä tapoin ton vitun tyypin.